Taas mennään uudella autolla. Mulla on nyt koajossa BMW i5 M60-malli. Todella upea, ylellinen, iso sähköauto. Teholukemathan tämmöisessä meniessä on aika rajut. Yli 600 hevosvoimaa ja yli 800 newtonia vääntöä. 0-100 kestää vaan se 3,8 sekuntia. Eli takuulla suoritusarvot riittää ihan kenelle tahansa. Ei niin kuin tämän tehokkaampaa autoa tarvi olla, eikä itse asiassa näinkään tehokasta tarvi olla, mutta tämä nyt kuitenkin on näin tehokas ja sillä siisti. Hintaa pyöreästi noin satku, sitten varusteet päälle, eli kyseessä on todellakin kallis auto, ja mutta on hieno autokin. Eli uusi viitossarjan BMW, ja aika jännä, että tämä on viitossarjan malleista ainut, mikä tällä hetkellä BMW maahantuonnissa on lehdistölle tarjolla. Ladattavia hybridejä ja dieseleitä myös on Suomen teillä liikkumaan, itsekin niitä nähnyt. Ja semmoisenkin koajo kiinnostaa. Ja otetaan kyllä heti kaasuilkaan koajoon, kun niitä vaan saadaan. Mutta tosiaan nyt mennään puhtaasti sähköllä. Mitoiltahan tämä on paljon isompi kuin i4 ulkomitoiltaan, mutta sisätiloilta loppukädessä ei niin hirveän suurta eroa ole. Että tämmöisen pitkän miehen taakse, niin molempiin mahtuu yhtä heikosti tuonne taakse. Mun taakse mahdun kyllä istumaan oman ajoasennon taakse, mutta vähän väljemminkin siellä tilaa voisi olla. Ja koska tämä autoa suunnitellessa on jouduttu huomioimaan se, että tässä tehdään myös polttomoottoriversioita, niin täällä on kardaanitunneli, aika messevän kokoinen, niin kuin näissä aina on. Itse olen pitänyt viitossarjan BMWtä monessa asiassa semmoisena mittapuuna ja vertailukohtana. Ja nyt onkin sitten jännä, että monella on samankokoisia sähköautoja ollut jo aikaisemmin, ja BMW tulee sitten viitossarjalla vähän niin kuin jälkijunassa tähän leikkiin mukaan, mutta toteutus on viimeisen päälle hieno. Ajettavuus on bemarimaisen, dynaaminen, tarkka, superhieno. Ja miten ainakin tässä M60-mallissa luistonesto antaa kivasti vapauksia kuljettajille, se ei puutu ihan jokaiseen pieneen luistoon, vaan se antaa perän rauhassa tulla sivulle. Ja siinä vaiheessa, kun järjestelmä puuttuu peliin, se tekee todella smoothisti, ei töksähdä tai pätki, vaan elektroniikka hoitaa sen todella hienosti. Et siinä on niin kuin monella merkillä on niin kuin opettelemisen varaa. No toisaalta eipä tämmöisiä talvisia olosuhteita hirveän monessa maassa ole, että tuskinpa moni jaksaa semmoisen kiinnittää huomiota, mutta ajettavuus on etenkin ne lummisissa ja talvisissa olosuhteissa ihan fantastisen hienoa. Ja se mikä näissä sähköautoissa on myös talvella tosi hienoa ja mukavaa on tämä nopea lämpeneminen, että miten nopeasti ohjaamu lämpenee. Vaikka sitä ei olisi esilämmitettykään, niin ei monta minuuttia kestä, kun ohjaamo on jo lämmin. Noihin sähköauton talvihaasteisiin nyt sen enempää puutu. Niistä kaikki tietää sen, mikä se ongelma niissä on, ja siitä, että mä en siihen sen enempää, koska se on sama ongelma kaikilla akkujen ja latauksien kanssa ja latausasemien kanssa ja näin päin pois. Mutta kuljettajan ajoasento on ihan huippu täydellinen. Kaikki säätövarat löytyy kaiken kokoiselle kuljettajalle varmaan juuri semmoinen kuin pitää olla. Materiaalivalinnat on ihan hyvän näköiset. Kaikki tuntuu hyvältä ja näyttää hienolta. Mutta kyllä Mercedes-Benzin EQE on tässä napsun edellä mun mielestä, että se on vielä niin sanotusti fansimpi kyllä, että siltä osilta Mersu vie voiton. Ja toinen asia, missä Mercedes on valovuoden edellä, on toi näyttö. Tässä on pitkä vaakamallinen näyttö, niin kuin nykyään tuppaa monessa sähköautossa olevan. En tiedä, onko se yksi sama valmistaja, joka noita tekee ja sitten myynyt Hyundaille ja Kialle ja Bemarille kaikille noita samanlaisia. Mutta mä en tykkää yhtään tuosta pitkästä soironäytöstä. Se edelleen näyttää siltä, että niin kuin auton korisuunnittelija ja näyttöjen suunnittelija on kaksi eri tiimiä ja sitten se on vain tökätty tuohon noin. Ja toiseksi toi toiminnallisuus hirveän sekava. Okei, sitten kun sä oot ostanut tämän auton tai hankkinut, vuokrannut, miten vaan ne ajat täällä pidempään, niin totta kai kaikkeen tottuu. Ihan sama kuin nuorena poikana halusin vähän tehokkaamman neliovisen sedanin, ja koska silloin rahavarat, tai silloinkin rahavarat oli hyvin rajalliset, niin mulle jäi vaihtoehdoksi kaksitrainen Opel Vectra tai sitten joku 1.6 Passatti tai joku muu vastaava Renault Laguna tai mitä näitä muita oli silloin siihen aikaan, niin
otin sitten Opel Vectran, koska se oli aina 2-litrainen, minkä niillä rahoilla sain. Ja mun piti vaan hyväksyä se, että se oli vähän välirikki, milloin oli mitäkin hässäkkää, niin sitä ihminen tottuu kaikenlaisiin asioihin sitten ajan mittaan, niin kuin siinäkin. No, eli tuo näyttö on hirveän sekava, ja mä en käsitä sitä, että miksi näitä appeja, tai miksi nyt haluaa sitten kutsuukaan näitä eri valikossa olevia kuvakkeita on näin tolkuttoman paljon. Okei, näin lyhyessä koeajoissa niin se tuntuu aika isolta määrältä, mutta tietenkin kun ajan mittaan kun ajaa, niin pitäisi tietämään ja löytämään mitä missäkin on, mutta muistus on niin kuin 90% aivan turhaa. Ja muutenkin tämä mittaristo, että miten se tarjoaa kuljettajalle, niin mun mielestä täysin epäolennaisia asioita. Ja sitten mun mielestä se kaikkein epäolennaisin asia löytyy täältä, kun täällä on kohdassa voimaansiirto ja asetukset, on Iconic Sounds. Eli tähän on tehty tämmöiset niin kuin älyttömän teennäiset moottorin soundit. Jolla ei ole kyllä mitään tekemistä yhtään minkään kanssa. Se on yhtä hyödyllistä, kun sä imeskelisit tätä tikkaria muovit päällä. Joten sitä ei kannata käyttää eikä imeskellä tikkarin muovit päälle. Ei mitään järkeä. No, se siitä. Muuten auto toimii aivan niin kuin BMW yleensä. Kaikki toimii. Avaimeton järjestelmä toimii, kun sä tuut auton lähelle, ovet aukeaa itekseen. Ja kun lähdet autosta pois, niin sun tarvitsee tuohon avaimeen koskea ollenkaan, vaan ovet sulkeutuu itekseen. Ja siitä kuuluu semmoinen mekaaninen oven lukitusääni, ja mä tykkään sitä, koska se antaa varmuuden sitten kuljettajalle, että ne ovet varmasti on menneet kiinni. Niin se on mun mielestä erittäin hyvä asia. Ja viikon aikana kertaakaan se ei ole pykinyt. Ja samoin toi langaton latausasema, mikä on tuossa edessä ja äärimmäisen hyvin toteutettu, helppo toiminen, niin aina toimii, kertaakaan se ei ole pätkinyt ajonkaan aikana, siitä pisteet. Ja langaton Bluetooth-järjestelmä ei ole pätkinyt kertaakaan koko viikon aikana. Ja nämä on tämmöisiä pieniä asioita, mutta kun ostat yli 100 000 euron auton, niin ne pitää vaan toimia. Ja ikävä fakta kyllä se on, että hirveän monessa autossa viikon koeajon aikana käy niin, että se avaimeton Easy Access sisäänkäynti ei toimi, tai sitten ei toimi langaton latauspätkii, tai sitten tuo Bluetooth-järjestelmä pätkii. Niin on käynyt. Porsche on ehkä kaikkein pahin esimerkki siitä, että viime kesänä Porsche Taycanin kohdalla mikään ei toiminut oikein millään lailla. Jotakin hämminkiä on aikana ollut. Jostain syystä ovet ei aukee, tai langaton lataus pätkii, tai sitten tosiaan Bluetooth pätkii, joudut sammuttaa, käynnistää, tai tekee jotain muuta. Pieniä asioita, mutta kun on kyse kuitenkin kallista autosta, niin olisi ihan hirveän kiva, että ne vehkeet toimis niin kuin moitteetta. Mutta Bemarin kohdalla on aina, ja sama on ollut Mercedesen kohdalla aina, että ei ole tarvinnut murehtia näiden asioiden kanssa. Ne vaan toimii itekseen, ja niihin ei tarvitse edes kiinnittää huomiota. Et siinä on vaan niin kuin käytettävyys napsun parempi kuin muissa, ja ehkä se on sitten sitä premiumia. No ulkonäöstä voidaan olla montaa mieltä. Tunnustan, että on ollut ehkä jonkin sortin BMW-fani aina, ja itsellä Bemareita monia ollut, ajanut myös ralliikin. Tää ei jotenkin istu mitenkään mun silmään, tää viitossarja. Ehkä se sitten muuttuu, mutta toisaalta kun mä täällä kuskin paikalla istun, eihän mun tarvitse katsella tätä autoa. Toisaalta pihalla mä joudun katsomaan sitä. Mutta ei oikein silleen, ei sykähdytä ulkoisesti tää auto. Oikein niin kuin mitenkään. No katsotaan vuoden parin päästä, onko mieli muuttunut tämän muotoilun osalta. Mutta tällä hetkellä mulla on ainakin tämmönen tunne tästä hommasta. Tiivistettynä sanotaan, että BMW i5 M60 on aivan superhieno sähköauto. Ajettavuus on likipitäen täydellinen, kuljettajan ympäristö
lähes täydellinen. Vielä jos sais toivoa, niin aavistuksen paremmat takamatkustajien jalkatilat ja toi näyttö vielä selkeämmäksi. Niin sille tästä saisi täydellisen sähköauton. Nyt ollaan jo hyvin lähellä ja innolla jäädään odottamaan sitä polttisversiota. Siinä tämmönen BMW Coajo pläjäys. Mun piti ensiksi tehdä tästä tämmönen pikainen, mutta tästä tulikin vähän pidempi. Joo, ei mulla muuta. Kiva kun jaksat katsoa videon tänne ja moi!